No miten se olisi tämä? Ei kyllä oikein sovi Amandan profiiliin. Eihän täällä ole paljon kuulijoitakaan. Hyvät asiaklaan. Nyt koe laulaa Ismo Laitela. Et ole marmoria, et vertaa noiden lanteiden. Sua eilen lähdin seuraamaan. En tiedä miksi touhuinkaan. Vain kaaduin paikkaan pehmeää. Ja päädyin yöksi tähän. Sai kuulla laineen laulavan. Ja tunsin suukon hurjimman. Näin alla kuuman aurinkaan. Se aivan luonnollista on. Mä lauloin silloin Irlantaa. Mä lauloin Irlantaa. Pystyt sä nyt? No joo. Musta sun pitäis mennä lääkäriin. No. Kullikoru. Sitä vartenhan se otit. Keskity samaa omaa kultaas. Ihme, että kestäis näyttäytyä. Samat sanat sulle. Huomenta kaikille. Tänään meillä on paljon tehtävää, joten mennään heti asiaan. Ottakaa esi... Matleena. Tavaryhmissä. Yksitellen luokan edessä sujuvalla ja kuuluvalla äänellä. Kuka haluaa aloittaa? Onni? Matleena sitten. Ole hyvä. Jane Austen romaani. Sen ansiosta Jane Austen romaanit ovat iättömiä ja soveltuvat myös modernin ihmisen klassikkolukemistoon. Hienosti argumentoitu. Hyvä Matleena. Jäikö kenellekään kysyttävää? Jutellaan kootusti tunnin lopussa. Menisikö Onni seuraavaksi? Mä voin olla seuraava. Sun aiheen teema sopii paremmin tunnin loppuun. Onni. Sillä on vähän huono olla. Mitä sä sitten koulussa teet? Tartutat muut oppilaat ja opettajat. En mä oo kipeä. Onni, ole hyvä. Applikaatiot. Muista... Applikaatiot eli mobiilisovellukset ovat alusta ei olla sirkuksessa vaan äidinkielen tunnilla, pelleili sikseen. Ovat alusta asti rippe koodattu. Mitä tää nyt on? Onko sulla purkka suussa? Applikaatiot. Onni! Ole!